Täällä tänittu vettä! Täällä on varmaan täti tänään paikalla, koska Tiialle kävi silleen vähän köpelösti. Tiia. Joo, eli Tiia täti ei päässyt. Me ollaan menossa, missä me ollaankaan menossa, mä enää muista. Musiikkitalolle. Musiikkitalolle ja siellä on nenäpäivän harjoituskonsertti RSO:lta. Joo, eli siellä on kaikenlaisia, en tiedä edes, mä en muista enää. Pepe Wilberiä. Muistatko ketä muita siellä? Hei, sit toi se ihana mies, se Kaihon karavaani tää. Tuuli Kilpeläinen. Joo. Sitten en muista, mutta siellä on tosi hyviä esiintyjiä. Ja mikäs kapelliorkesteri tää nyt olikaan? Siis RSO vai? Niin, mikä se on? Sano. Radio Sinfoniaorkesteri. No joku semmonen. Mut me mennään sinne ja hei, tää on nyt Tiia täti. Niin. Tällä kertaa. Tällä kertaa. Katsotaan mitä me saadaan aikaiseksi sitten. Tälleen. Kato mikä. Mitä sä nyt teet siellä? Sä... Tässä on niinku meidän kengät. Toisella on nää ja toisella noi. Ja mullahan tietysti on nää korkokengät Tapani mukaan jalassa. Koska sun nimi on Pinkin niin, korkokengät. Lauralla on nää tämmöset renkitossut. Hei Laura, se konsertti alkaa jo. Mitä? Alkoiko se jo? Alko. Ollaan nyt tämän musiikkitalon konserttisalissa. Kyllä, ja täällä kohta aloittaa nenäpäivän konserttiharjoitukset. Kuullaan paljon iskelmää ja parhaat tähdet esittää. Kiitos. Siellä harjoitellaan kovasti. Ja tiesitkö, että tähän konsertin avulla kerätään varoja köyhille lapsille? No en tiennyt. Ja oliko se niin, että tämä konsertti aloittaa sen keräyksen? Pointti oli siinä. Kyllä. Hyvä nenäpäivä. Hyvä nenäpäivä. Mitä sä voit? Muista auttaa! No niin, nyt me saatiin niinku nää nenätkin, koska nehän kuuluu nenäpäivään. Todellakin. Ostamalla nenäänkin muuten pystyy vaikuttamaan tähän. Kyllä. Eli jokaisen kunnon kansalaisella pitäisi olla nyt punainen nenä. Vähintäänkin ostettu sellainen. Tänä iltana vain sinä, taitavat solistit, ihanat iskelmät ja Radion Sinfoniaorkesterin kapellimestarinaan Jaakko Kuusisto. Thank you.
ja nenän punaisin. Tulisitko vastaan? Lähtisitkö kanssani? Kanssani järvelle? Sukeltaisin en valkea. Illan yksi jatkuvasti parhaimpia biisejä, nimittäin yleisökin osaa, se on R-A-K-A-S. Ennen puolta yötä suljetaan. Päivä oli ehkä liian lämmin, ilta tuli lava lempeämmin. Sen kevään on minun seuranaan. Ihmistä, joka ei kerro itsessään mitään. Sokeana hetkenä nyt suuteen. Ei hän voi tuntea ihmistä, joka ei kerro itsessään mitään. Mitään, mitään. Ollaan koettu nytten ihan mielettömän kiva ilta. Ihana konsertti. Ja tämähän oli vasta generaali. Niin, mutta silti. Me jouduttiin muutamaa solistia kyllä siellä sitten vähän paikkaamaan, kun huomenna sitten ehkä siellä oikeassa konsertissa on sitten ne alkuperäiset laulajat. Mutta ei me huonoja oltu mekin. Ei todellakaan. Nenät punaisena vedettiin. Joo. Eli nyt kattokaa konserttia TV:stä. Osallistukaa keräykseen. Keräyksiä, keräys. Nenäpäivä. Joo, eli keräyshän alkaa tästä konsertista ja jatkuu luoja ties minne saakka. Kyllä. Mutta me lähdetään kotiin. Hyvää nenäpäivää. Miksi huuat mulle? Eli nyt lähdetään kotiin ja pistetään nenät kassiin. Ei muuta kuin moikka. Moi moi. Muista kerätä nenän avulla rahaa.